Terve! Nyt on hieno maaliskuinen kevätpäivä ja mulla on tässä pussillinen raakapapu ja repussa on risukeiti ja vähän muutakin tilpehööriä ja tuossa takana avautuu tuommoinen ihan perinteinen eteläsuomalainen suo. Normiräme, vähän avoimempi kylläkin. Tarkoitus olisi yrittää näillä aineksilla saada retkikahvit itselle keiteltyä. Tämä varasuunnitelmaa mulla ei ole. Eli jos näistä aineksista ei kahvit synny, niin sit jää kyllä ilman kahvia ja jokainen ymmärtää, että aika isolla riskillä tässä mennään. En ole tätä itse koskaan aikaisemmin yrittänyt, mutta eiköhän tästä jotain synny. Katsotaan. No onkohan tuolla jollain piilokoju teerensoidinta varten? Joku erikoinen möykky tuolla keskellä suota ainakin on. Olisiko tuossa suoraan edes tommonen pieni saareke, missä olisi mun paikka? Tykätä katsomassa. Mitäs täältä löytyy? Alusta risukeittimelle. Risukeitin. Kattila. Kahvipannu tietysti. Kahvimylly. Bränneri. Näillä mennään. Tulet ensin.
Siitä se lähtee. Seuraava vaihe olisi sitten se varsinainen papujen paahtaminen, mikä tässä on oikeastaan varmaan se kaikkein kriittisin ja eksoottisin. Mulla on tosiaan tämmönen vanha brännäri, en edes tiedä kuinka vanha tää on, mutta tää on siis pelastettu tuolta vaimon vanhan kotitilan ja kesäpaikan keittiöstä sieltä kaapin päältä, niin nyt uuteen elämään. Tätä ei ole varmaan ainakaan 30 vuoteen, kun olen itsekin ollut näkemässä, mutta todennäköisesti puoleen vuosisataan ei ole käytetty. Eli tässä oli jonkun verran rasva ja pölykertomaa tuossa pinnassa. Siinä oli aika monen hinkkaaminen. Nyt mä luulen, että tämä on niinku riittävän puhdas, että tätä voi tähän käyttää. Niin mä lähden kokeilemaan. Tässä menee nyt varmaan semmonen 10–20 minuuttiin, kun mä noita papuja tuossa pyörittelen. Ja sen jälkeen siellä pitäisi olla jonkunnäköinen paahto. Katsotaan kuinka tasainen ja toivottavasti ei mene yli, mutta sen jälkeen jos tää onnistuu, niin sitten toi loppu jo pitäisi kyllä onnistuakin. Tätä mä en ole tosiaan koskaan vielä käyttänyt, että tää on mulle itselleni nyt sitten tämän osalta ikään kuin neitsyt käyttö. Mutta katsotaan, ruvetaan pyörittämään. Mitenköhän paljon näitäkin nyt sitten pitäisi tuonne laittaa. Mä en nyt meinaa videoida ihan koko tätä pyöritysjaksoa tässä yllättäen. Tää on nyt ollut semmosen ehkä 12 minuuttia. Alkaa olla jo aika ruskeita, pakko pitää läppää auki, että näkee vähän värisävyn kehitystä. Täytyy tässä lopussa veivata jo aika kovilla kierrosluvuilla. Se on jo tommonen keskimäärin vähän vaaleita paahtoa tummempi. Luulen, että tänään rupeaa nyt olemaan. Se semmoisen vartin vähän reilu otti. Nyt näiden pitäisi sitten antaa jonkun verran jäähtyä. Sillä aikaa voisi laittaa tuon kahviveden. Kuljetuskattila, niin mä kokeilin käyttää tätä vähän tuossa jäähdytyksessä, jos nopeuttaisi sitä touhua. Jäähtyikin aika nopeasti tässä, kun vähän kuljutteli. Eli seuraavaksi työvuoroon astuu sitten Marko. Tää kahvimylly on samasta paikasta kuin toi brännärikin ja ihan samalla lailla siinäkin oli paksu rasva ja likakerros päällä. Tätä on kerran käytetty tässä ennen tätä reissua, eli on ainakin todettu, että se sinänsä toimii, semmoista vähän vaihtelevan jauhatuksen tuotosta siitä tulee, mutta ei se haittaa tällaisissa olosuhteissa yhtään mitään. Pistetään Marko töihin. Tuossa on kohta vedetkin valmiit. Mitenköhän mä saisin tuon Markoon, niin ettei kaikki menis metsään. Ei. No, säätämisen jälkeen sain tän Markon ladattua.
rouhimaan. No niin, Marko on työnsä tehnyt. Siellähän on ihan kahvin näköistä systeemiä. Vesikin tuossa kiehahti. Ei muuta kuin totuuden hetki. Täällä on vähän liikaa vettä. Nyt ehkä parempi. Tai vieläkin. No niin. Suurin osa ainakin meni pannuun. Noin. Se rupeaa olemaan maistamisen paikka. Kippis. On se kahvia. Ehkä vähän laihaa mun makuun, mutta ei hassumpaa. Ei kyllä kahvi aina paikallaan täällä metsän keskellä on. Tai suonkin. En mä nyt tiedä, onko tää maun puolesta niin kuin kaiken ton vaivan väärti, mutta on toi ihan hauska välillä näperellä ja kokeilla jotain tuommoista, vaikka sen nyt helpommalla ja ehkä halvemmallakin saisi tuolta kaupan hyllyltä, mutta eihän se aina ole se pääjuttu suinkaan näissä retkihommissa, että pääsee mahdollisimman helpolla. Voi olla jopa niin, että mitä hankalemmat olosuhteet tai pientä vastoinkäymistä, niin jälkikäteen se on sitten sitäkin vahvemmin jäänyt semmoiksi elämykseksi mieleen. No en mä nyt tiedä, onko tää laihaakaan. Näyttää pehmeä maku kyllä. Nyt on nautittu kahvit, jotka on tehty varmaan suurin piirtein niin alkutekijöistä kuin nyt Suomen olosuhteissa voi tehdä. Se on kyllä erikoista, että just me suomalaiset ollaan tuon kahvin suhteen niin persoja, vaikka ei ihan kasvatusalueella todellakaan asuta. Mutta niin se vaan menee, että silloin kun me synnytään, niin sen kunniaksi juodaan kahvit ja siinä vaiheessa kun on aika tämä maailma jättää, niin
vielä vainajaa kahvien merkeissä muistellaan ja lukuisia arjen ja juhlahetkiä siinä välissä. Kahvit onnistu tällä suolla ihan mukavasti. En nyt keksi mitään erityistä muitittavaa tuossa lopputuloksessa. Olihan tuossa nyt tietysti jotain pientä sählikkiä aina matkan varrella, mutta sehän kuuluu asiaan. Toivottavasti nautit tästä kahvireissusta tänne suolle, ja jos tykkäsit videosta, niin heitä ihmeessä peukku sinne loppuun. Ja toivottavasti me nähdään taas seuraavien luontohetkien parissa. Tämän reissun osaltani se on tällä erää. Morjens!